Suomen rajojen sisälle pyrkii vuosi vuodelta yhä suurempi määrä väärennettyjä lääkkeitä. Tulli takavarikoi viime vuonna lääkkeitä jopa 90% enemmän kuin vuonna 2010. Tästä saldosta merkittävä osa oli nimenomaan väärennöksiä ja valtaosa tuli Suomeen postitse. Lääkkeitä tilataan runsaasti juuri netistä, mutta tuodaan tuliaisena myös matkoilta. Se on jatkuvasti kasvava ongelma. On arvioitu, että lääkeväärännöksiä myydään tällä hetkellä noin 50 miljardilla eurolla vuosittain. Jotkut tahot arvioivat sen, että se on jo 100 miljardia. Lääkeväärännökset eivät välttämättä pidä sisällään samoja ainesosia kuin alkuperäiset lääkkeet. Tutkimuksissa lääkeväärännöksistä on löydetty muun muassa sementtiä ja tiemaalia. Siten ne saattavat olla myös riski terveydelle. Ollaan ehkä vähän välinpitämättömiä ja suhtaudutaan ehkä turhankin luottavaisesti netistä saataviin lääkkeisiin. Jos nyt ajatellaan sitä kirjoa, minkälaisia väärännöksiä on, niin yksi tietysti tämmöinen selkeä merkki on, että jos se myyntipaikka on jotenkin epämääräinen, siinä pakkauksessa on kirjoitusvirheitä, se pakkaus on muuten jotenkin nuhruisen näköinen. Eli sitten ulkonäöstä jonkin verran pystyy päättelemään, mutta parhaat väärännökset ovat niin hyviä, että edes ammattilainen valmistaja ei välttämättä sitä tunnista. Tähän mennessä erityisesti erektiolääkkeet ovat olleet suosituimpien väärännöskohteiden joukossa. Entistä enemmän on merkkejä siitä, että siirrytään niin sanottujen vakavien sairausten lääkkeisiin. Esimerkiksi USA:sta laillisesta jakelukanavista on löydetty syöpälääkkeiden väärännöksiä. Mutta Suomesta ei laillisista jakelukanavista ei ole löydetty lääkeväärännöksiä.